All right. I wish Chuck Norris was here. Hälytysauton kaakkeen samaan aikaan. Ei vittu, se ei totta kun mua. Ei. Mua on vielä. Ville on kyllä niin dead. Heittää se paku vielä. Ei. Ei pysty. Ei voi. Pystyy. Se heitti siinä yhdessä vaan pystyy. Mis saatana? Uneen. Vittu toi valta tuli tuota. Watch out! Auto! Ei! Se on yksi. Pistoolilla sä säräisit. Juokse! Ammu! Tapa! Kuole, ei. Tuota. Mä en tykkää tästä. Smoku, se on oikee kalliin paikot. Aha. No niin. Miten me voidaan Advanceli hävitä? No te molemmat kaaduitte siinä, kun se tuli se auto. Menee teidän piikki. Se tuli sinne tyhmästi. Teistoa takaa. Kulu! Täällä on. Molotovi. Tanki. Mentiin. Älä kuole. Reloading!
Mitä? No ei se. Mites tää, täällä on monotomi... Mistä oli ki... Naama. Kilsuja. Chicago Ted, missä olet? En tiedä. Time to start some fires. Tää on nukke. Tadaa. Täällä se on. Ohoho. Käydä moikka. I found it. Moi nukke. Täällä se on. Ammu se sieltä pois. Ei pysty. Näköjään steit. Taisi kyllä sitä pystyy ampumaan. Mihin se katos? Se pois. Meni kaatua. Niin. Ai. Kauheasti reistat kyllä se mitään ei saanut aikaiseksi. Ui vitsi. Kova kaunaa sen. No en kroonannu, mut kuoli kumminkin. Tulee. Ai jaa. Tiimo on. Takannus. Kilsuja. Jaha. Jee, finaali. Fine. Mm-hmm. God is dead. Minä piileskelen. Et ikinä löydä minua. Hei, tässä on tota niin tää juttu, tää koodi. Onko? On. Username, I hate mountains ja password Chicago Day. Cool, voisikö katsoa? No ei oo kyllä kovin kummallista piilotettu. Hei. Tää on silti silleen, että jos näet katteella, niin kyllä sen löytää. Mäkin katsoin, että tyttydyttydy, ja sit se on silleen, aha. Biohazard. No. Aika simpeli, tässä on koko ajan puhuttu Chicago Tedistä. No niin. Passuu Chicago Ted. Mietin just, että ois pikkusen mun. No joo, meni vein. Jotenkin meillä on tullut vapaa. Se täynnä kitit. No oli se alhaalla. Vittu. Missä täällä? Meniks ne? Tässä näin. Ah, taas. No, tässä on yksi. Meni. Kyllä meni näköjästi. No joku random kitti oli toista. Okei, okay, kerro. Täppäsen tän. Tälläkin kitteen. Mihin se username meni tai se sais? Niinku mihin sitä käyttää sit? Sitä on siellä tota niin, mä luin sit lopussa, se on semmonen tota niin nettisivu. Tai se on semmonen paikka niin mitä mennä. Siihen pitää iskeä username ja password. Ja sitten sit sen lasittaa. Muka siellä jotain niinku konsepteja. Niinku mennään tänne veteen. Tyyli jotain wallpaperetta. Mä hukun tänne. Älä kannata se sattu. Hukkuminen ei kannata. Älä ui, huku. No mä juoksen siellä. Ja tää nyt se hordi tulee.